Ihan hyvin. Hyvä Rautsi! Vittu Lasse. Se on kuitenkin vielä alle 4 minuuttia. Kyllä mä pääsen viiteen. Kaikki valmiina. Minä en oo. Sä oot valmis? En minä oo kaikki valmiit. Kaikki muut ovat selvä lähteä tekemään. Eli Lassi. Keskittyy. Lassi vasennoin. I'm so fucking Vaikka tuutta videoa. Mitä tippuu? Tää kemi. Tää on laulaa jokaisella. Ota Sieltä voi olla naula vasta. Ota tossa toinen reikki. No niin. Voi vähän näitä tänne puolella. Joo. Vedä oppu varaan. varautunut joo. Kuvakin otti Tampereen edes. Nyt alkaa kausia Video. ohikiitävä hetki. Ei tää Lassia naulalla. Hyvä Lassi. Tulee hyvä kuvamatsku. Lassin naulavuudesta. Näistä tulee liikunta hittäin. Striimata ympäri maailmaa. Näistä tulee Pasi. Nelkkuu. Tai DJ Pate. Eikö niin, se on Pasi. Meni pikkuisen ohi. Reipas 20 senttiä yli. Mikä paljon. Joo, 2 minuuttia täynnä. Taas liikutin. No niin, no. Ihan hyvä. Ihan hyvä. Päälle ei voi. Helvetti. Anto aseito. Se auttaakin niin helvetissä olla sen pojan. Oh joo. Sieltä on sen verran tasoitusta, kun oli enemmän naula. Joo. Ja sitä minuutti pitää Ajan puolella se paljon tasoitus kyllä. Lassista pitäis tehdä semmonen video, ja rulla joo puolella. Sen musan vielä. Aika. 247. Se oli kyllä erittäin hyvä suoritus. Se oli